Kun on kyse äkillisen sydänpysähdyksen uhrin auttamisesta, kaikki automaattiset ulkoiset defibrillaattorit, AED, eivät ole samanlaisia. Defi5S AED auttaa pelastajia reaaliaikaisilla ohjeilla ja käyttäjäystävällisillä. Meditech Defi5S-laitteessa, jota lääketieteen ammattilaiset suosittelevat, on pediatrinen tilapainike, jolla voidaan vähentää lasten tehoa ja estää sydänlihaksen palovammoja. LED-merkkivalot auttavat seuraamaan ohjeita. Infrapuna tiedonsiirtoa varten tietokoneeseen. Kahdessa kieltä valittavissa. Viisi äänenvoimakkuuden tasoa, jotta kuulet äänen selvästi ja voit käyttää laitetta missä tahansa. Defi 5S-laitteessa on päivittäinen, viikoittainen ja kuukausittainen itsetesti, jonka avulla voit määrittää, onko AED valmis käyttöön vai ei. Laitteen mukana toimitetaan AED-kantolaukku, jonka avulla voit käyttää laitetta ottamatta sitä esiin. Siinä on lokero ensiapupakkaukselle ja turvallinen lokero AED-elektrodipistokkeelle, joka suojaa sitä vedeltä ja pölyltä, sekä heijastavat merkit yökäyttöä varten. Laitteen mukana tuleva tietokoneohjelmisto DefiSoft näyttää tilatietoja, joita voidaan käyttää Defi5SN käytön aikana. Kuten tapahtuma-aika, kuvaus ja potilaan EKG, myös kehotteiden kieltä ja äänenvoimakkuutta voidaan muuttaa tietokoneohjelmiston kautta. Katsotaanpa AED-DEFI 5S-laitetta. Tietoliikenneportti, infrapunaportti tiedonsiirtoa varten tietokoneeseen. Tilan LED-merkkivalot, se auttaa seuraamaan ohjeita. Sokpainike, kehotetaan painamaan, kun se on täysin ladattu ja vilkkuu punaisena ulkokaiutin ohjauskehotuksia varten. Mode-painike valitaan tehoalueen lapsitilaa tai aikuistilaa varten. Käsikannatin AEDN mukavaa kantamista ja helppoa tarttumista varten. On-off-painike laitteen kytkemiseksi päälle ja pois päältä sekä AEDN liittämiseksi tietokoneeseen. Elektrodipistoke elektrodien liittämiseksi AED-laitteeseen. Visuaaliset ohjeet opastaa ja auttaa askel askeleelta. Laitteen kotelo kovalla on suuri lujuus, on kevyt ja tarjoaa elastisuutta ja kestävyyttä. Jos henkilö on tajuton, sinun on ensin tarkistettava hengittääkö hän ja reagoiko hän ärsykkeisiin. Jos hän ei reagoi, sinun on soitettava välittömästi hätänumeroon ja ilmoitettava tapaus ja hänen sijaintinsa. Kiinnitä huomiota rintakehän liikkeisiin ja kuuntele hengitysääntä, tunnustele sitten suusta tulevaa ilmaa. Tarkista loukkaantuneen pulssi asettamalla etu- ja keskisormi kaulalle henkitorven viereen tai asettamalla kaksi sormea luun ja jänteen väliin sädevaltimon päälle. Aloita elvytys mahdollisimman pian, sillä kymmenen minuutin kuluttua aivovaurio on peruuttamaton ja tiedät, että uhrin pelastaminen on todella käsissäsi. Veren saaminen liikkeelle elvytyksen aikana kestää jonkin aikaa. Siksi on erittäin tärkeää painaa kovaa ja nopeasti paineen lisäämiseksi, jotta veri pääsee virtaamaan aivoihin. Paina vähintään 5 senttimetriä syvälle, jotta sydän puristuu ja veri pääsee virtaamaan ulos. Painetta tarvitaan 100-120 kertaa minuutissa, jotta veri pääsee virtaamaan valmista kaksi hengityskertaa onnettomuuden pelastamiseksi. Pidätä ensimmäistä hengitystä sekunnin ajan ja tarkkaile, kohoaako rintakehä. Anna toinen hengitys, jos rintakehä kohoaa. Jos rintakehä ei nouse, toista pään kallistus ja leuan nosto ja anna sitten toinen hengitys. Yksi sykli koostuu 30 rintakehän painalluksesta, jota seuraa kaksi hengityskertaa. Varo hengittämästä liian monta kertaa tai hengittämästä liian voimakkaasti. Jatka rintakehän painelua verenkierron palauttamiseksi. 30 rintakehän painallusta ja kaksi hengityskertaa. Kun Defi 5 SAED on kytketty päälle, se alkaa puhua noudattamalla äänikehotteita. Sinun on valittava tila, joko aikuisten tai lasten tila. Sinua neuvotaan asettamaan tyyny potilaan paljaalle rintakehälle muovilevyn osoittamalla tavalla. Sinua ohjeistetaan sitten pysymään poissa potilaan luota ja olemaan koskematta häneen, kun Defi 5S analysoi sydämen rytmiä. Poista vaatteet potilaan rinnasta. Avaa elektrodien pakkaus. Poista elektrodit suojakalvolta. Jos uhri on aikuinen. Aseta elektrodi oikeaan rintakehän yläosaan ja vasempaan rintakehän alaosaan. Elektrodi voidaan kiinnittää lapseen kahdella tavalla. Jos lapsen vartalo on suuri, aseta elektrodi aikuisen paikalle, jos kaksi elektrodia ei kosketa toisiaan. Jos lapsen keho on pieni, Aseta toinen tyyny rintakehän keskelle ja toinen selkään, jos potilaan keho on pieni, ja kaksi elektrodia koskettavat toisiaan, jos potilaan keho on pieni, ja kaksi elektrodia koskettavat toisiaan. Jos rytmi näyttää tältä, voit nähdä, että sydän ei enää pumppaa verta tehokkaasti, se on tappava rytmi ja se on pysäytettävä nopeasti. Kun automaattinen DEFI 5S defibrillaattori analysoi sydämen rytmin ja tulee tähän johtopäätökseen, se kehottaa sinua äänikomennolla painamaan punaista sokkipainiketta. DEFI 5S laite lähettää sähkövirran sydämen läpi ja takaisin. Sähköiskun tarkoituksena on pysäyttää koordinoimaton sydämen rytmi kokonaan hyvin lyhyeksi ajaksi ja antaa sille mahdollisuus palata normaaliksi. Tee parhaasi äläkä anna periksi. Defi 5S automaattinen ulkoinen defibrillaattori antaa sinulle mahdollisuuden pelastaa jonkun hengen. Defi Soft, DeFi Soft on tietokoneohjelmisto, joka tukee infrapunan kautta lähetettyjen tietojen vastaanottoa. EKG-aaltojen lukemista, Defi 5Sn kielen ja äänenvoimakkuuden asettamista sekä tallennustietojen tallentamista. Täällä pois painikkeen pitkä painallus kytkee infrapunaanturin päälle. Kun olet valinnut DefiSoftin kielen, syötä laitteen sarjanumero ja aktivoi DefiSoftin tietojärjestelmä painamalla pitkään on off-painiketta. DefiSoft näyttää Defi5SN käytön aikana tallennetut tilatiedot, mukaan lukien tyyppi, tapahtuma-aika, kuvaus ja EKG-aallot. EKG-aaltojen vahvistus voidaan asettaa 5 mm, 10 mm tai 20 mm arvoon. Aaltomuodon nopeudeksi voidaan asettaa 12,5 mm, 25 mm ja 50 mm. Voit myös tulostaa ja tallentaa tiedot.